On se kyllä ihanaa, kun on taas joulu. Niinpä. Ja voi kuulla joulupukingin työssään. What? Fuck you! Sure. What? Come over here! Come back here! You little fucker! Mutta ne on silti niinku feikkikorvat, että ei oo sillä niinku... Just. Onko sä mukaan joku helvetin heteä? Otti se kun helvetin hetero kyllä. Au. Hina! Hetkinen, miksi mä... Kiitos Teemu, sä ravastuu! We are above the law. Tätä on kaivattu. No niin, mä vedon meiltä tänne hämähäkin. Ota se vastaan. Se meni mun perseeseen! Laita sen mäkriin vaan niinku... Sain siihen. Tää pitää voittaa. Sillä on kokonainen tiimi vääränlaisilla. Pitäisikö kirjoittaa whole team of not normal? Niin! Fuck! Noniin! Yes! Nyt toinen takaisin. Meno, ei se ei latautunut!